Herään lempeään ääneen, sillä äkilliset, räikeät äänet voivat aiheuttaa sydänongelmista kärsivälle ihmiselle sydänkohtauksen. Venyttely on tärkeää, sillä venyttely virkistää kehoa lempeästi. Kun olet saanut itsesi ylös sängystä, muutama tehokas liike saa veren virtaamaankin tehokkaasti ympäri kehoa. Juo vettä heti herätessäsi, sillä nukkuessa keho käyttää varastoimaasi vettä hyväksi. Älä juo liikaa kahvia, sillä liika kahvi saattaa kääntyä sinua vastaan ja hidastaa heräämäsi tahtia. Ota aikainen suihku, sillä vesi huuhtoo unihiekkasi silmistäsi pois. Opettele hengittämään syvään, sillä jotkut ihmiset kokevat aikaiset aamut ahdistavina.